Oli sapatti, kun Jeesus teki tahnan ja avasi miehen silmät. Silloin jotkut fariseuksista sanoivat, ei hän voi olla Jumalan mies, koska hän ei noudata sapattikäskyä. Jeesus osoitti tällä teollaan, että kaikista käskyistä suurin on se, että pitää rakastaa lähimmäistä niin kuin itseä ja Jumalaa yli kaiken. Ja siinä tulee kaikki käskyt täytetyksi.